No niin, tänään kokeilemme Superbogin Green Limao juomaa. Tässä on 2% ja 33 senttilitraa. Tää on vähän niinku Radler-henkinen sitten varmaan. Varmaankin. Tässä on vierellä kielellä, tosi pienellä, kerrottu erilaisia asioita, joita en lue. Väri on tämmönen haivakka. Raikas. Vime siellä. Nenä on vähän tukossa nyt. En oikein haista. Radler-henkinen tuote varmaankin. Ei kepu maistu juurikaan. Raikas ja virkistävä. Oikein hyvää. 4/5.